No moi! Tänään pelataan Kokin ja Janskin kanssa tämmöistä hienoa karttaa, jonka nimi on The Walls 2. Kertokaa lyhyesti, mitä pitää tehdä. PvP. Jansson. Just niin. PvP. Siis, niin, tässä on tämä on melkein kuin Hunger Game, mutta ei aivan. Mm. Aloittakaa tossa jo, on... mä oon täällä matkalla. Voi paska. Niin, Kokki, kiitos. Olis voinut kertoa. Mä luulin, kun sä aloitit selityksen. Ja pistoneita ja kaikkea ulalaa. Mulla on joku ihan ihme... game mode, mä en pystynyt hakkaamaan noin. Just. Täällä on sitten sanonut, että täällä on piilotettu arkku ja sen verran mä tiedän. Okei. Okay. Onks tässä tarkoitus, että pystyy hajottaa blokseja? On. Mulla oli kanssa game mode jollain muulla. Mulla ei. Niin kokki. Niin kun sä vaihdot niin. Justiin tossa itse. Niin ai niin kuin mä menin eka joo. Niin ja. Säätöä. Mä tajusin, että mulla on nyt aivan sairasti pistoneita ja ruokaa ja... Mistä hitosta te semmosia löydätte? No kun mulla oli tässä tällainen farmi ja ender chest ja kaikki tässä ihan... Kaikilla on semmonen. Missä mun oma on? No! Wow. Tuolla on farmi. Okei. Okay. Ok. Voi paska, olisi ehkä pitänyt vähän miettiä, että mitä sitä tekee täällä. Niin. No mä voitan kuitenkin kaikki, niin ei mitään hätää. Sitä pitää kohta joku kokki löytää jotkut ender. Minkä? Jotkut. Enchant Doublenko. Niin ja timanttiarmot ja. No Enchant Double, mä oon löytänyt jo. Voi ei. Onko kaikilla samat tavarat? Oh, kaikilla on samat. Mutta ne on sitten ne on niinku ihan loogisissa piiloissa sitten. Okei. Hyvä tietää. Ja hiekkaa ei saanut hajottaa, mutta... Niin, ei tosta välistä. Niin. Mä en nyt tiedä, enkö mä yhtään mitään järkevää, mutta ei se mitään. Tervetuloa Janskin ja Redstonen sähellykseen pari. Ei mitään järkevää. Mä teen ansoja. No en tee ansoja. Hetkinen, mun kannattais varmaan tehdä tommonenkin. Hetkinen, mun kannattais etsiä niitä arkkuja varmaan tästä pikkuhiljaa. Täältä löytyy joku. Sama asia täällä. Kävi melkein huonosti. Oletko löytänyt sen TNT-piilon jo? Juu. Mulla on siitä jo pari tusina. Joo, mä oon löytänyt kaikki mahdolliset asiat täällä jo. Miltä mä oon löytänyt mitään? Se on vielä farmaamassa. Miltä mä tekin oman taloon tuolla? Joo, no, ajattelin tässä laittaa pienen, sulattaa. Niin on, mä en saa hajottaa sitä hiekkaa, että tekisi ikkunat taloon. Ja... Tuolla on tällainen iso palmupuu, olisikohan siellä jotain? Mistä pirusta te löydätte niitä? Palmupuista just. Te ja teidän palmupuut. Kramma, juokse, mene. Niin tuolla, vitsi, mä menin väärään puu. Niin mistä vettä mä kuolen jo heti tässä alussa? Ei se mitään, niin mäkin. Meinasin just sanoa saman, että ei se mitään. Ui, mä löysin jotain. Uulalaa, mikä hole. enchant table ja potionita ja... Tehi tossa. Pitääks mun mukaan? Mulla on vaan niin amatööri, eikö siis ei amatööri, eikö ammattilaisia. Katos, rautaa samantia. No voi nyt käpi. Joo, mutta mullahan on täällä nää timanttimiekat jo. Mm-mm. Paitsi vaan, että tällä puolella tässä timanttia. Keskeltä saa. Okei. Okay. Tuossa on siis välit. Siellä on arkkuja ja... Tässä on timanttia siellä keskellä. Oh, okay. Ai niin, perkulle. Onko mun järkeä tehdä tässä vaiheessa yhtäkään ansaa? No, miksei? No, koska mä menisin tähän yhteen tiettyyn paikkaan, että jos kun näitä alueita on 4, kuinka suuri tulee todennäköisesti mun ansaan justiin menisi joku?
No kyllä mä voin katsoa, mitä sä siellä teet. Jes, mä löysin jotain. Mäkin löysin. Ei, Herkule, löysin vaan alta. Tuolla puussa, jossa oli jotain. Mm. Olikohan se näistä kumpipuu nyt? Mä en siis tiedä, miten ihmeessä mä löysin puun alta jotain. Hmm. Ei puuna. Mä oon taas ihan sekaisin aika mun soihtujakin, mistä mä niitä on saanut. Mä löysin kans niitä tuossa jossain vaiheessa. Mitä tällä tekee jollain emeraldilla? Ei mitään. Antaa mulle, että mä en tappas teitä. Eikö se oo ihan hyvä? Ollaan tiimi. Hmm. Hei, katos. Täällä löytyy uusi paikka. Mä kaivoin suoraan semmoseen paikkaan. Siis, täällä on arkku. Maan alla. Äksäri. En ois ikinä usko, että löydän. Mä haluan sanoa, mitä täällä on sitten. Mä kuulen zombin. Oh, nyt tuli semmonen hyvä löytö, että... Ei ku ei mitään. Ei mitään erikoista. Niinpä niin. Timantti armorit ja enchant paskaa ja... No, sitä just. Kyllähän semmoset Rahat. Löytyy. Eikö teillä mukaan? Mä menen angstaamaan johonkin vittu koloon. Niin kai vaan 1x1 on sniikkaa sen koko ajan. Eikö se oo ihan hyvä? Hyvä katsojat. Kiittäkää kokkia tulee maailman paras tällainen. Niin, mua syytetään heti. Niin, syytetään. Niin kun ei täällä uskalla liikkua, kun sä äkseri ja ne kaikki. Vautsi, nyt oli hyvä paikka. Au. Ai. Ai, ai, ai. Mites mä pääsen täältä järkevästi pois? Oh, ja just näin gravelia ja gravelia. Sitä riittää kyllä. Mistä mä löytän sen järkevästi? Ai paska, mä etin sen mun jutu. Nyt kun löytäis sen uudestaan. Käy katso vielä maasta, olisiko täällä jotain piiloissa. Kot, kot, kot. Pot, pot. Oi, ihan huomaamatta löytyy. Paljon tavaraa. Mitä? Rautaa? Ne timanttiarmorit vaan. Mm. Sitä nyt kannata kertoa. Ne just sanoit, että timanttiarmorit vaan. Aa. Niin. Niin? Joo, noi katsojat sä sitten ihminen. Tuon kunnon disko täällä mun alakerrassa. Mä en halua eksyä tonne. Siis oikeesti tuon kunnon bileet pystyssä. Ketkä siellä bilettää? Oi! Ha! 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 Missä mulla on ämpäri? Hmm. Oliko siellä diskos? Joo. Diskos. Ampe, älä ikinä, älkää ikinä Wallsissakaan kaivako suoraan alaspäin. Älkää missään nimessä. Ei kun kaivakaa vaan. Sitten siis kaivakaa ihmeessä. Niinpä niin. Täällä ei ainakaan laavaa niinku näissä jutuissa. Hmm. Mä voisin uskaltautua. Mistä vetoo kuolen tässä nyt? Ei se mitään. Se on ihan hyvä. Kuole vaan. Onko se silleen, että sitten kun kuolee, niin siinä soot? No, mut en mä tiedä, jos tässä alkuvaiheessa vielä, että... Hmm. Oh, wow. Mä oon löytänyt varmaan kaikki niinku arkut täältä. Jutusta. Mitä ihmeessä? Siis ihan oikeesti. Siis mä en itekään tiedä. Sä oot kyllä joku nero. Se on häksääjä. Se on suunnitellut tätä jo kauan, että pyytää meidät pelaamaan tätä. Ja... Mä oon käynyt kattoon nää kato etukäteen, kun se tätä ehdotti. Mm-hmm. Itseasiassa mä en Wolves 2 niinku pelannut. Jotain satunnaisia videoita mä oon nähnyt. Mutta mä oon löytänyt tällä hetkellä 2 vai 3 chestiä, joita mä en oo niinku kertaakaan nähnyt. Okay. Niin, eli muut sä oot niinku nähnyt ihan tästä vaan, missä ne no, on. Mutta ne oli ne lampichestit vai mitkä ne oli? No minä en oo siitä nähnyt tästä. Mä en oo ykköstä mä oon pelannut. Tätä mä en oo nähnyt yhtäkään videokaan. Tästä mä oon jotain nähnyt siis. Mutta meillä on etuoikeus tässäkin. No en mä oon nähnyt kuin pari tarkoita teki, jotta saanut ne jo. Ne easy arkut. En mä tunnusta, mitä mä oon saanut. En mä ehkä. Mä en tiedä kyllä, mitä mä teen redstone lampuilla täällä, että... Ei se mitään. Laitatko tonne merkiksi, että sä oot täällä, että tulkaa tappamaan mut. Niin. Tai että tossa on ansa. Varkaa sitä. Niin joo, ansoja tosiaan. Ui. Mä näisin rautaan nyt.
Mä meinasin tehdä suuren virheen äsken, mutta onneksi en tehnyt sitä. Eka rauta, niin vähän happy. Mulla on tätä paskaa nyt tässä. Invin täydeltä. Joo, mullakin on invi täynnä tällä hetkellä. Onks kukaan Hei. Kellon lähellä? Ei. Ei sitä nyt muille sanota ikinä. Heitetään vähän sontaa tuonne noin. Mitäs mä en tarvii? Melonsiidejä tuskin tuu farmaamaan täällä ja... Tämä tuli. XP:t mä voisin heittää itteni. Neljä XP:tä. Sitten enchantti table tuohon noin. Sit mä otan ne raudat. Mun pitää vaan sulattaa ne jollain. Siis... Paljon sulla on rautaa? No en oo löytänyt yhtään arkusta. En minäkään oo löytänyt yhtään arkusta. Tässä päästään nyt mainaille. Mäkin mainaan rautaa parhaillaan. No sitä löytänyt 7 kappaletta. Mulla on 8. Hyi sua. Mulla on 10. Hyi sua. Ei. Tässä sitten mainotaan nyrkillä. Hajos. Oho, tonne ei kannatakaan mennä. Ei, mullakin on 10. Mä kuulen zombien ääniä täällä jossain ihanasti. Joo, sama vika. Oho. Me ollaan varmaan kukin kanssa samassa paikassa. Hylövetti. Löysiks Janskikin joku bileet sieltä? Löysin bileet. Onne mä kuolen. No mutta saa jatkaa vielä tässä vaiheessa, niin kuten sanoit. Oi julma. Janskin XP:t meni sitten. Voi voi. Mutta saa Janski vielä jatkaa. Mä otan kamemoden ja lennän sinne. Muistat sä oman sitten paikkas? Muistan ehkä. Oota. Mä olin täällä kellopaikassa. Kaikilla on kello. Oi vel. Oi, toi ei ollu sit minun. Tää voi paska. Noin ja toinen kiitos. Tää ei ainakaan oo mun, tää ei ollu kenenkään näemmä. Niin millä sä muuten löydät tosiaan omas sieltä? Tää on kokin place, kun mä näen sen tuolla maan alla. Miten sä näet? Mä sniikkaan. No kun mulla ei generoidu tää maa mitenkään järin nopeasti. Se oli ihan osa syynä. Niinhän ne kaikki sanoo. Wow, nyt mulla on kohta tarpeeksi rautaakin. Tää on mun place, mä menin tää ohi. Ootteks te löytänyt luolastoa? Juu. Ui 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 ui. Onks siellä bildeemillä kauheet? Part. On täällä ihan kivaa. Vähän liiankin kivaa. Mä en voi sanoa, että oli liian kivaa. Mitä hittoa? Siis, missä mä saatan kuolla. Mä kuolen todellakin. Niin minä. Että... Hei. Oh. Tuo oli kyllä niin tyhmää pelaamista mun osaltani, mutta... Joko te luoputitte? Mä yritän löytää sen mun oman paikkani. Onko kaikilla tosiaan kello? On. Voi paska, että tässä olisi paljon aikaa jäljellä. Paljon se näytti. Kerronko? Kerrot. 5. Toi saattaa olla mun paikkani. En mä ois kertonut. Sika. Ei. Mä tuun posauttelemaan sitten sinne päin kohta. Tervetuloa. Joo, tän täytyy olla mun paikkani. Eikä hitossa mä saan ne. Ai niin. Janski vetänyt kreativella noin pitkään. Niin mä mietin just samaa, että mitä se on tehnyt. Emmekö mä otin niitä mun kamoja? Ja mulla, mä en ottanut kamemmoista mitään. Voitte katsoa sitten videolta. Sä SV... Kamemmoista, aivan siis mun kame...
sinne Kamemodeen mun paskat tavarat. Mm. Että mä saan Invintillä mun raudun. Niin, huijaamista. Mulla nyt menee suoraan sanottuna hemmetin paskasti. Noin. Mites tää toimii? Siellä bileluolassa on ainakin rautaa sen verran, että huhuu. Enää itsellä on 20 kappaletta. Joo, ihan hyvä määrä tosiaan. Mm. Sitten täällä on tällainen ikävä ravinekiosta. Tuolla on jotain, mutta uskallanko mä lähteä sinne, että mä kuolen taas. Ei se mitään. Nyt mä tyhjennän Invin tuohon Ender Chestiin. Koskaan tehnyt tämmöstä, mutta... Mitä sä teet sitten? Koran paniikkikolo. Tän on Wildyn tällä hetkellä. En mä kerro, mitä mä teen. Se menee koloon piiloon. Kohta ne seinät putoaa ja mulla ei yhtäkään rautaa vielä. Mä jään tänne koloon sniikkaamaan ja rautoja sulattelemaan. Se on ihan hyvä suunnitelma. Oi, mä löysin koalia. Yes. Ai niin, mun pitäis vissiin hakea ne mun raudat sieltä. Noi pois. Ei. Zombiperhana. Kolkittu rautaa, mä saan niinku armot ja... jotain muuta kivaa. Apua, mitä mä en tarvi? Miks mä kuulen taas zombeja? Koska ne tykkää susta. Miks ne tykkää musta? Koska sä oot Wilden. Okei. Voi kertoa taas paljon, mutta... Kyllä. Ai. Jumaliste. Mitä nyt? Ei mennyt taas niinku elokuvissa, mutta... Mä juon tän maidon helvetti ja otan tän veden tästä. Vittu! Ei sitä vettä saa tosta. Et oo tosissas! Mun piti tulla veden avulla täältä ylös, mutta ei. Et sä, ei. Jansson, eikö niin, jaa. Mä luulin, että sä mennä aitoja tai näitten yli niinku vedellä. Eikö mä oon täällä jossain luolassa ihan jossain middle of nowhere. Ja rautaa tulee kun enemmän kuin laki sallii taas, mutta mä haluan täältä vaan ylös. Uskaltaisko lähteä tonne noin? Tuntuu, että kokki on kohta mun selän takana. Eikä en kohta vasta. Oliko sinne joku äänimerkki? Ei. Oi paska. Eli seinä... Lagista huoma. Oi jumpe. This is not my day. Tää ei tosiaan oo munkaan päiväni. Mä löysin arku ihan sattumalta. Weakness-pottuja. Tää mun suunnitelmani ehkä toimii. Oh fuck. Voi paska! Mä oon niin typerä kuolleja voi! Mä oon niin typerä kuolleja voi! Mä tuosi oma ansani! Testasitko sä sitä? Ildy! Sä on tosissaan. Mä tein niin hieno ansa ja sitten mä niinku ihan vaan muina meinä laukasen sen. Mä en edes miettinyt sitä mitenkään. Ei paska!
Sä et voi olla tosissas. Mä olen. Mä rupesin miettimään. No, en mä sano mitään. Mä yritän tehdä se uusiksi, jos mä onnistun.